ammattilehden koajossa tällä viikolla Volkswagen Multivan, mikä on uudistunut tälle vuodelle täydellisesti. Tämä Multivan asettuu Volkswagenin mallistus tuonne Transporterin ja sitten kohta Suomessakin katukuvaa saatava ID Butchin välimaastoon. Tämä on nyt henkilökuljetukseen tarkoitettu e-hybrid-versio, mikä on ensimmäinen lajissaan tässä koko luokassa, mikä tarkoittaa sitten asiakkaalle sitä, että CO2-päästö on siellä 45 gramman luokkaa 100 kilometrillä, ja sehän meinaa sitä, että autovero on tosi pieni. Eli nämä on nyt alkaa olla niin kuin normaali palkansaajien osto mahdollisuuksien rajoissa. Ja lähdetään tästä seuraavaksi tien päälle ja katsotaan, minkälainen auto tämä on. Tai oikeastaan ennen kuin lähdetään, niin katsotaan vähän, tässä on muutamia makeita juttuja täällä varusteiden puolella. Niistä löytyy täältä oven päästä. Tässä on nyt, kun tämä mallisto on hienoin tänne Suomessa bisnesvarustelulla, niin täällä on nyt sitten sähköiset liukuovet molemmin puolin ja penkit liikkuu äärimmäisen kätevästi tässä. Tietenkin nämä täällä kiskoilla ja näitä voi vaihdella suuntia. Takapenkille kulku käy tosiaan kätevästi. Täällä on ylhäällä tänne vipu ja tämän saa tästä työnnettyä tänne ihan eteen. Ja penkit saa nopeasti irti. Ne on nykyään myös kevyempiä. Nyt ei ruveta tässä tien päällä niin irrottelemaan, mutta sokasta saa nykästyä penki irti ja käännettyä tarvittaessa toisinpäin. Tai sitten voi tosiaan ottaa kokonaan pois. Niin täällä sisätiloissahan ei ole valittamista. Jalkatila on reilusti. Täällä löytyy kätevästi taitavat pöydät kaikille matkustajille ja katosta löytyy ilmastointi. Täällä on säädöt. Mutta se mikä kannattaa tämmöisessä huomioida, niin nyt on Volkkariikin tullut vihdoin tänne lattialle lämmityspuhallus. Mä en tiedä, onko se kaikissa versioissa tässä yksilössä on, ja se on tärkeä Suomessa tämmöiseen tila-autoon. Sitten mikä on kiva juttu, niin näistä saa nämä käsinojat saa kätevästi pois tästä. Näin. Ja sä voit vetää täältä esimerkiksi takaa, niin yhden penkin lisää tähän. Ja nämä käsinojat voi laittaa sitten taakse. No sitten tuohon väliin mahtuu esimerkiksi polkupyörä tai mitä halutaan. Ja tämän voi tietenkin kääntää pöydäksi tähän väliin. Lisähinnasta tämmöisen on sitten saatavissa kokonaan pidemmät kiskot, mitkä menee tuonne etupenkkien väliin, ja siihen saa se liukuva konsoli, mikä nousee sitten tähän pöydäksi. Tässä mallissa sitä ei ole, mutta semmonenkin on tarjolla. Ja nämä kaikki penkit saa tästä kätevästi irti tarvittaessa. Eli tämä on hyvin muokattavissa esimerkiksi pakettiautoksi. Tämä meillä on kyseinen auto pitkällä akselivälillä, niin täällä on parhaimmillaan 4 kuutioa kuormatilaa, että sitten lyhyen se on 3,6 kuutioa. Penkit kun jättää pois, niin tämähän muuttuu sitten tavara-autoksi. Ja tästähän on tulossa sitten dieselversiot ja bensamallit myöhemmissä vaiheissa, niin sitten niihin on sitten saatavilla pakettiautomuutosta. Ja yksi kiva homma on tässä yksilössä vielä täysin lasikatto. Tätä on pinta-alaa liki 2 neliötä tässä, ja valmistajan mukaan tämä hohtaa energiaakin 95% takaisin heijastaa, niin tämä ei tarvi mitään erillistä verhoa, mihin on ehkä monessa autossa totuttu, mutta tässä ei ole semmoista lainkaan. Mutta siinä oli jo sisätilat nopeasti, hyvin monikäyttöinen, mutta katsotaan vielä kontin puolella. Ja ulkoisestihan tämä tietenkin eroaa tästä Transporterista niin sanotusti takavaloja ja muiden suhteen. Ja luukku on aina läppämalli tämmönen. Sähköllä sekin nousee, ja tässä pitkässä mallissa on ihan hyvin tavaratilaa vakiona, mutta nämä tosiaan nämä penkit saa sitten tästä lykättyä tonne eteenpäin, jos haluaa, niin saadaan lisää tilaa. Ja sitten on tämmönen komposiitista tehty välikansi, mikä kestää valmistajan mukaan 20 kiloa, saa laittaa tähän päälle tavaraa, eli alkaa olemaan niin kuin monikäyttöisyydessään ihan omia. Ja kun tuossa on sanottu, että lataushybridi on, niin piuhan latauspiuha on tietenkin tuolla bussissa, sille on siinä paikka. Sen nyt voi laittaa johonkin muuallekin, mutta se on laitettu siihen. Ja lataus tietenkin tuolta etukulmasta. Tässä on 13 kilowattitunnin akku tuolla alustassa, mikä sitten antaa semmoisen noin 50 kilometrin toimintamatkan pelkällä sähköllä. Ja sehän toimii aina tuonne 130 nopeuksiin asti, että sen jälkeen sitten iskee bensamoottori 1,4 turbokone mukaan. Sama moottori muuten löytyy tuosta Audi A3 ja Volkari GTEstä. Ja itse asiassa hybridiversioinakin on vähän pienemmillä tehoilla. Tässä on 160 kilowattia, eli semmoinen pari sataa heppaa, vähän reilu 220. Siinä se, nyt lähdetään tien päälle. Eli nyt laitettiin pykälää silmään, ja tähän on tullut
uusi kojelautakin. Tässä on vähän tämmöistä Volkswagen Golf-meininkiä. Niin kuin Volkkarissa tietenkin yleensä on hyvin samantyyppinen layoutti mallista riippumatta, mutta ehkä tähän Multivani uutta, että tää vaihdevipu on nyt tämmönen niin sanottu vähän tämmönen rekkamiesmeininki, ja tähän tuli tämmönen vipukojelautaan kokonaan, ja täällä on parkkinapit siinä, että saatu tänne täysin tyhjäksi tää jalkatila. Täällä on sitten kääntyy nuo mukitelineet ja muut, ja langaton puhelimen lataus löytyy nyt täältä. Händäri on tossa ja holditoimilla, niin niihin ei tarvi koskea. Sitten on tietenkin nää Volkkarista tutut hipasukytkimet täällä. Ja langattomat CarPlayt kaikki. Äsken tossa vilahtikin meidän kulutuslukemiin, niin tommoseen sekalaisessa ajossa niin on tommoseen 7 litraan päästy, mikä on mun mielestä ihan hyvä, että on tyhjällä akulla menty tää homma. Ja akusta puheen ollen, niin lataushan tässä on 3,3 vai 3,6 kilowatin laturilla, eli se on niinku kotilataushommia sitten, pikalatausta ja tähän saakkaan. Ja mitä tuossa ajeltiin, niin semmoinen 38 kilometriä tuli ajettua pelkän sähköllä, niin oli vielä akku jäljellä toistakymmentä prosenttia reilukin, niin ihan hyvin nämä kyllä toimii, ei ole siinä valittamista. Käyttöjärjestelmä on Volkswagen konsernille tyypillisesti hyvin selkeä käyttää, ja kaikki ikonit ja muut näytöt, niin ei ole valittamista. Helppo käyttöinen, sujuva käyttöinen. Tässähän on pykäliä saa sitten vaihdeltu täältä ratista manuaalille ja plus- ja miinusnapista. Ja tässä autossa on nyt vain tähän hybridivoimalinjaa varten tehty uusi 6-lovinen DSG-automaattivaihteisto. Että noissa muissa voimalinjoissa on se perinteinen 7-vaihteinen siellä. Ja nyt kun niistä muista voimalinjoista puhuttiin, niin Suomen mallistossa tosiaan, niin mennään varmaan tällä hybridillä just tämän autoverokohin kohtelun takia, että bensa ja perusbensa TSI ja dieselit, niin voi olla, että niitä ei tulekaan, mutta se jää nyt nähtäväksi, ainakaan tällä hetkellä on saatavilla. No mitäs tämmönen sitten maksaa? No sieltä lähdetään 60 hujakoista ja ylärajaa tietenkin on sitten asiakkaan maksukyvyn ja varustevalintojen mukaan, niin siellä varmaan jossain 100 000 paikkeilla siihen haarukkaan ne sitten asettuu. Tähän saa tosiaan nahkaistuimia ja kaikenlaista mahdollista, mutta tämä niinku ehkä ennen vaan ammattikäyttöön hintansa puolesta parhaiten sopinut auto on nyt vähän niinku lähentynyt siviilikäyttöäkin, yksityiskäyttöä. Ja mitä tuohon lataushybridiin tulee, niin täällä tosiaan, niin kun sanoin tuossa, että vedettiin semmoinen vajaa 40 kilometriä tuossa pelkällä sähköllä, niin tuon ajotietokoneen mukaan meillä oli mennyt sillä matkalla pari desiä bensaa, mikä tarkoittaa, että on mennyt tähän sisätilan lämmitykseen ja muuhun ylläpitoon, niin järkevällä käytöllä tällähän pystyy ajamaan ainakin työmatkat päivittäin, niin hyvinkin sähköllä, eli ollaan erittäin järkevässä kombinaatiossa tämän energiakäytön suhteen. Maantiellä toki sitten polttoainetta kuluu vauhdin ja nopeuden mukaan, että kyllä me päästiin, mutta tämmöiselle nurkkakäyttöön vallan mainio laite. Ja tosiaan toi muokattavuus ja muu, niin miksei, tämähän niinku täyttää kaikki pakettiauton ja tila-auton tarpeet. Ollaan vähän niinku mukavuudessa samalla kuin joskus aikanaan amerikkalaiset tila-autot oli nämä town carit muotia Suomessa, niin tämä nyt ajaa mukavuudessa jo tietenkin niiden ohi, mutta ja varsinkin käyttökuluissa. Tämmönen on tuo Volkswagen Multivan e-hybridi. Mä en nyt rupea tässä kaikkia näitä mahdollisia turvavarusteita ja lisävarusteita ja kikottimia, mitä tämä autojärjestelmä pitää sisällään luettelemaan, koska tästä tulisi entistäkin tylsempi video. Nehän löydätte tuolta maahantuoja sivuilta, laitetaan linkki tuonne videon tietoihin, mistä pääsette sitten tutustumaan Multivaniin varusteisiin, hinnastoon ja esitteeseen. Ei muuta kuin seuraavaa kertaa.